Aloitetaan hyvää päivää. Hyvää päivää. Tänään aiheena on, miten Oulussa juhlitaan varhaiskasvatuksen 120-vuotisjuhlavuotta. Toimittajamme on Kulttuuritalo Valvella selvittämässä asiaa. Miksi juhlavuotta viettää? Että tulisi kiva. No, juhlavuotta vietetään sen takia, että Oulussa on varhaiskasvatusta ollut 120 vuotta. Tämä juhlavuosi on kaikkien oululaisten lasten ja päiväkodissa työskenteleviä aikuisten yhteinen juhlavuosi. Millaista varhaiskasvatus oli kauan sitten? No, ihan silloin 120 vuotta sitten niin oli vaan semmoinen pikkunen mökki, jossa semmoinen Hanna neiti piti ihan muutamalle lapselle vaan sitä semmoista lasten tarhaa, sanottiin silloin. Oulu oli tosi pieni kaupunki, ihan paljon pienempi kuin nyt. Millaisia leikkejä silloin leikittiin? Pihaleikkejä. Leikittiin ihan niin kuin te nytkin leikitte ulkona. Se laskettiin mäkeä ja talvella hiihettiin ja oltiin piilosta ja sitten sisällä rakenneltiin tosi paljon. Istuttiin aika paljon pöydän ääressä. Leikittiin kotileikkejä. Sitten autettiin kaikissa kotitaloustöissä, niin kuin ruoanlaitossa ja tiskaamisessa ja nukenpyykkiä pestiin ja semmoisia asioita. Miten juhlavuotta viettää? Jokaisessa päiväkodissa niin voi lapset yhdessä aikuisten kanssa tutustua ja tutkia sitä, että minkälainen se oman päiväkodin historia on ollut. Sen lisäksi, että siellä omassa päiväkodissa tutustutaan, niin tehdään semmoinen laulu, juhlavuosilaulu. Ja sitten tehdään näyttelyitä, sitten semmoisia juhlia, ihan isoja juhlia, jossa niin voidaan sitten porukalla viettää sitä syntymäpäiväjuhlaa. Miten sun mielestä olisi niin kuin hyvä viettää tätä juhlavuotta? No, vaikka syömällä kakkua ja syödä herkkuja ja sitten leikkiä yhdessä ja sitten otetaan kaikki kaverit mukaan leikkiin eikä jätetä toisia yksin. Sitten on vuorossa loppukevennys. Miksi koira juoksee ympyrää? Koska hankala on juosta sivuttain. Tässä olivat lasten uutiset tänään. Hyvää päivänjatkoa! Hyvää päivänjatkoa!